Joo. Mun puolesta on tällä selvä. Hyvä idistoon makutesti. Niin. Se on helppo tapa saada ihmiset tutustumaan meidän tuotteisiin. Saitteko se suunnitelmat tehtyä? Joo. Nyt joo. Mm. Ootte ihan liekeissä. No, lähinnä tää tässä on. Sille tää meidän yhteistyö tuntuu olevan ihan sydämen asia. Ei mut, kiitti kun jaksit panostaa. Suhun voi aina luottaa. Oliko teillä se vieraslista? Siitä. Mm-hmm. Mä en tunne näistä ainakaan ketään. Mitä nämä tyypit on? Ne on siis lähinnä viiniblokkareita. Eli ihmisiä, jotka voi levittää hyvää sanaa siitä, että vinottaresta ja moosesta saa laatujuomia. Heitä voitte myös kutsua taateen frendejä, jos te haluatte. Pitäisikö mun pyytää, jos Kalle tulisi? Kysy ihmeessä. Tai en mä tiedä. Mä koitin soittaa sille eilen. Ei vastannut eikä soittanut takaisin. No, soitat uudestaan. Kyllä se nyt vastaa. Kato ilmasta viiniä tiedossa. Ai, et sä ymmärtää oikein telepaattisesti, millä asialla mä soittelen. No, totta kai. Sähän voit ottaa myös yhteyttä telepaattisesti. Säästät puhelinlaskussa. No, kai mä sitten ilmoitan sille. No, saiks se sut lepyteltyä niillä kukillaan? Kukki oli kyllä vaan yksi, mutta Anton oli ihan vilpitön. Eli meillä on tuo saada se joku päivä Ullan kuulusteltavaksi. Joo, mä vaan satuin ehdottaa sitä joten huonoimmalla mahdollisella hetkellä. Mut hei se mun asioista. Älä edes kysy, mulle ei kuulu yhtään mitään. Tai no, Larin kanssa järkätään viinitilaisuutta Mooseen. Ja siinä sivussa se muistuttaa mua koko ajan, miten se luottaa muhun. Ja sulle tulee huono omatunto. Kalle sai mut vakuuttuneeksi, että sen moka on parempi unohtaa. Mut nyt. Musta vaan tuntuu, että mä oon epärehellinen. Mä joudun vielä kattelemaan sitä kaksikkoa koko illan. Jos Kalle tulee sinne viini-iltaan. Pitäisikö sun kuitenkin vaan kertoa Larille? En mä voi. Se on niin onnellinen Kallen kanssa. Oliko Karvinen? Kyllä. Joo, perä. Moi. Ai, moi. Odottakaa vaan siellä huoneessa. Mitäs sä täällä? Piti tulla paikan päälle, kun ei sua saa kiinni enää puhelimellakaan. Anteeksi. Taas. Perhekuvioita, niin kuin varmaan arvaat. Haluatko puhua niistä? Ei, se tilanne on jo rauhoittunut. Anteeksi, että mä soittanut takaisin. Ei se mitään. Mulla olisi ehkä mielessä yksi juttu, mikä saisi sut vähän paremmille fiiliksille. Aha. Karataanko me seuraavalla lennolla Karibialla? No ei ihan. Mut mulla olisi tiedossa vähän vaatimattomampi karkumatka Mooseen. Siellä olisi yksi viiniesittely. Ja kukas tän ihan uuden isännöi? Minä. Ja Elias. No, mitä sanot? Laatu viinejä ja minä. Kuulostaa hyvältä. Äiti! Mihin sä oot menossa? Näytteen. Tervetuloa. Saisiko olla punaista vai valkoista? Valkoista, kiitos. No ei ole hyvä. Ja ihanaa iltaa. Kiitos. No, älä hermoile. Tää on ihan vesikielellä. No en mä sitä. Kyllä se tulee. Soita sille. Pitäisikö? Mä menen auttaa Evaa. Tervetuloa. Kiitos. Vähän lisää valkkaria. Joo. Saisiko olla punaista vai valkoista? Valkoista, kiitos. Vähän punaista. Ai sulle määrättiin labroja. Ilmenikö siellä jotain yllättävää? Vastaa vaan. Jutella myöhemmin. Ei kun tää on nyt tärkeämpää.
Okei. Salissa viininmaistelut ja täällä bissevertailu. Mutta mä jätenkin sut nauttimaan tästä hilpeästä tunnelmasta. Eiku hei. Pitikö sun olla jossain? Muistin, sun piti olla munkaan tuolla edustamassa. No ei nappaa just nyt. No ja sinä sitten mitä, jos ei nappaa? Kalle ei tullut. Ja sä aloit ryppää työaikana. Yksien ohareiden takia. Se löi mulle luurin korvaa. Ja jätti mut täysin pimentoon. Taas kerran. Alkaa oikeasti ottaa päähänsä käytössä. Ehkä siihen on joku syy. Joo, niin onkin. Se ei pysty vieläkään hyväksyä tätä Iljan isyysjuttua. Mä pilasin kaiken, kun valehtelin sille. Et sä oo tehnyt tässä mitään väärää. No kukas sit on, jos en mä? Ehkä Kalle ihan oikeassa, kun ei anna mulle anteeksi. Mä oon vaan paska jätkä, joka ei ansaitse sitä.